Jou, se on Aus jälleen kerran. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja veikatkaa mikä on tämän päivän aihe. Se liittyy tuohon kylttiin. Ja näette kohta mikä se kyltti on. Tässä on pari tämmöistä täytettyä kuoppaa. Hyvin tehty. Mutta tämä ei ole niin hyvin tehty. Ja nyt näemme tänään hienon kyltin. Kumpukyltti. Ja aika säälittävää poliisilta se, että tämmönen kyltti vielä tässä on. Tai en mä tiedä kuuluuko se poliisille vai viranomaisille. Mutta kun noi kaikki kummot on jo peitetty tommottiin, niin miksi tämmönen saatanan kyltti vielä on tässä? En kyllä tiedä. Nyt tässä on yksi esimerkki. Tai kaksi esimerkkiä. Miten käy, jos on vielä koloja ja on kyltti? Käy näin. No kyltti. Jos ei olisi koko kylttiä, olisi näin. Eli ainut ja oikea ratkaisu on se, että täytetään nuo kuopat ja ei kylttiä ollenkaan. Kiitos tästä videosta ja tulkaapa katsomaan seuraavakin video. Se saapuu huomenna.